heikommassa asemassa oppimisen suhteen. Tarvitaan enemmän yksilöllistä tukitoimintaa koulujen opetuksellisen toiminnan tukemiseksi siten, että kaikille turvataan riittävää oppimisen mahdollisuudet. Myös tämä luokkakoko palvelee myös turvallisuutta. Tänä päivänä turvattomuuden tunnetta on olemassa kouluissa. Meidän lapsillamme on oikeus turvalliseen ympäristöön ja se pitää olla koulussa ja konkreettista koettavissa oleva asia. Siksi koulujen turvallisuustasoa on nopeasti ja kiireisesti kohotettava. Nyt ei riitä vain lämpimät puheet siitä, että pitää tehdä. Herrat tulivat tapahtumien jälkeen mustissa puvuissa ja sanovat, otamme osaa tapahtumisen, hieno ele sinänsä, mutta tarvitaan tekoja. Puheet ei riitä, on tekojen aika. On vihdoin herättävä, vihdoin tultava tekemään asioita, jotka kohentavat turvallisuutta. Olen esittänyt Suomen Ismonaisen puolueen puheenjohtajana julkisesti sen, että pitää ehdottomasti kouluihin lisätä turvallisuusvalvonnan kautta. Turvallisuussuunnittelu ei riitä, vaan suunnittelu pitää panna käytäntöön, niin kuin suunnitelma toimii. Olen itsekin aikoinaan tehnyt turvallisuussuunnitelmia ja pelastussuunnitelmia, koska olen ollut itse pelastusalan ammattilainen. Tiedän, jos asia jää vain teorian taholle, ei tapahdu mitään, ei turvallisuus toimi teoriassa, vaan se täytyy tuoda myös käytäntöön. Teoria ja käytännön teot tuovat todellista turvallisuutta. Meillä on oikeus tähän vaatimuksemme. Me esitämme huolestumisemme lapsiemme puolesta. Olemme huolestuneita, minkälaista ympäristössä meidän lapsemme joutuvat elämään. Siksi me katsomme yhteiskunnan vihdoin ymmärrettävää. On pelin muututtava inhimillisemmäksi. On huomioitava, että me olemme ihmisiä. Ja on kiinnittävä huomiota ennaltaehkäisevään terveydenhuoltoon psyykkisten ongelmien omaavien ihmisten kohdalla, nuorien kohdalla. Jos on oireilua, heille pitäisi olla mahdollisuus päästä asianmukaisen ennaltaehkäisevään hoitoon. Se on sairaus, se on ymmärrettävä, se on sairaus, on totta. Mutta jos sairautta ei hoideta, kriisi syvenee, me tarvitsemme konkreettisia toimia. Eli ennaltaehkäisyjä hoitotoimia tarvitaan tälläkin sektorilla. Rakkaat ystävät, sinä olet päättämässä, minkälaista politiikkaa seuraavat 4 vuotta todella tehdään. Jos sinä haluat vaikuttaa, tule vaikuta, tue kaikkia niitä poliittisia voimia, jotka on valmiit tämän kaltaisien ajatuksien kanssa yhteistyöhön.